Very good morning, dearest friends. Oikein hyvää huomenta, rakkaat ystävät. And warmly welcome into our new meditation. Sydämellisesti tervetuloa uuteen mietiskelyymme. This belongs to us project and it is a meditation that we call Help for Animal Kingdom. Tämä kuuluu Ask-projektiimme ja se pitää sisällään eläinkunnalle avun kutsumisen. We are going to have different ways every time. Meillä on aina eri tavoin tämä mietiskely, joka tehdään. So we start this just by a few quotations by D.K. Aloitamme muutamalla mestari D.K.'n lainauksella. In general, when we think about that the animal kingdom, it's our neighboring kingdom. If we go towards the lower kingdoms, and in one sense, the humanity itself is still on the animal kingdom. Eräällä tavalla ajateltuna ihmiskunta on itsekin vielä eläinkunnan tasolla. So he says the animal kingdom has a peculiar relation to the fourth kingdom of nature, meaning the human kingdom. Eläinkunnalla on erityinen suhde luonteeltaan neljänteen valtakuntaan, ja tämä neljäs valtakunta on tietysti ihmiskunta. And the unfolding of the animal consciousness proceeds along a line paralleling, yet dissimilar to that of the human being who is beginning to respond to the kingdom of souls, the fifth kingdom. Eläintietoisuuden avautuminen etenee rinnakkaisten linjojen mukaisesti, mutta kuitenkin erilainen kuin ihmisellä, joka alkaa vastata sielujen valtakuntaan, eli viidenteen valtakuntaan. It is the karma and destiny of the fourth kingdom to be the impressing agent for the third. Neljännen valtakunnan karma ja kohtalo on vaikuttava tekijä kolmannelle. The problem is complicated, however, by the fact that the animal kingdom antedates the human and had therefore generated a measure of karma, both good and evil, prior to the appearance of mankind. Ongelmaa monimutkaistaa kuitenkin se, että eläinkunta edeltää ihmistä ja on sen vuoksi tuottanut jonkin verran karmaa sekä hyvää että pahaa ennen ihmiskunnan ilmentymistä. The impressing process carried forward by humanity is modified and often negated. Ihmiskunnan jatkama vaikuttava prosessi on muuttunut ja usein on kumottu. So our problem towards the animal kingdom is twofold. In one sense, we are having animals and we take care of them and we enjoy of them in the nature. And on the other hand, we use animal kingdom as our nutrition. On kahdenlainen ongelma tai kahden tyyppinen tämä meidän suhde eläinkuntaan. Toisaalta me pidämme eläimiä kotieläiminä ja me saamme niistä paljon iloa, mutta toisaalta sitten käytämme eläinkuntaa ravintona. And this, what is the great problem, is this overpopulation. Ja se, mikä on suuri ongelma, on tuo ylikansoittuminen. Well, we have over 8 billion on our planet, and it is nearing 9 billion. And it looks like that there is no end. Me jo lähestymme 9 miljardia tällä planeetalla. It is so overcrowded in the places where
where we have the most of human beings. Se on niin todella runsaasti kartoitettu. Here in Scandinavia and in some places in the north and in the very south there are still space. But when we think about the crowd humanity in the central earth, it is really huge. Kun ajattelemme keskiosaa maaplaneettaa, missä tuo suurin osa kansoittumista on, niin se on todella hurjaa. Tällä Skandinaaviassa ja pohjoisessa ja etelässä vielä on, meistä tuntuu, että on tilaa. There was, for instance, the world's longest traffic jam what took place in Beijing, China. It was 60 miles long and lasted 12 days. Maailman pisin tuo ruuhkautuminen oli Beijingissä, Kiinassa, joka oli yli 100 kilometriä pitkä ja se kesti 12 päivää. We can say that there is the bomb burning. Voimme sanoa, että pommi palaa jo. And we as responsible citizens of the planet, we have to address to this problem because it is just behind the corner and it is there. Tämä ongelma on niin todellinen, että se on kulman takana. And to that the whole global warming is also, so our children are going to be those who are really already in the middle of that great change or changing things. Ja lapsemme tulevat olemaan ne, jotka ovat keskellä tätä muutosta tai muuttunutta maailmaa. Our actions are really hurting animal kingdom. Meidän toiminnat satuttavat eläinkuntaa. Only now we are somehow learning to wake up that how things what we do on the other side of the planet, that it's going to affect the whole planet. Vasta nyt alamme heräämään siihen tosiasiaan, että jossakin tehdyt asiat vaikuttavat koko planeettaan. In our area, things done is affecting the whole planet. Kaikki mitä meidän alueellamme tehdään, niin se vaikuttaa koko planeettaan. We are not separated from each other. All these kingdoms are working in mutual union together. Kaikki nämä luomakunnat toimivat yhdessä. Also the higher ones, those which we are not seeing. Ja myöskin nuo korkeimmat, joita me emme näe. There has been those horrible events by the fires, ja on ollut noita mahdottoman koskettavia, satuttavia tapahtumia tulien takia. And it has caused a huge amount of deaths in animal kingdom. We are not this time today talking about the extinction of the animal kingdom. Me emme puhu eläinkunnan sukupuutosta tällä kerralla. But we are addressing to that how we are using, how we are producing our food. Mutta me kosketamme asiaa jo, millä lailla me tuotamme ruokaa. There are our young children. They have been all around the planet. They have been taking their opinions on the streets, and protests are going on constantly all around for our planet.
kaikkialla nuoret ihan joka paikassa maailmaa ovat vieneet protestit kaduille ja he protestoivat ympäri planeettaa. So that's why we should be really thinking about our young people and bless them and support them that they have now wisdom for radical changes. Me toivomme kaikkien näiden nuorten, että heillä on viisautta radikaalimpiin muutoksiin. But we cannot do that now anymore alone, this change. Me emme voi tätä muutosta enää tehdä millään tavoin yksin. We need inner help. We need to call the great ones. Me tarvitsemme sisäistä apua ja tarvitsemme kutsua suuria yleviä. But then the angel kingdom is also going to help humanity. Myöskin enkelikunta tulee auttamaan ihmiskuntaa. On 25 when we have the great conclave, the fourth ray is starting to pour in, and also what is said by DK that the work of Seraphis Bay is starting to take more concrete actions, that the start of cooperation between the angel kingdom and human kingdom will start. Ja myöskin sanotaan, että vuonna 2025, kun neljässäni alkaa virrata, myöskin tuon enkelikunnan läsnäolo tulee olemaan voimallisempi. Mestari Seraphis Bayn työ alkaa tulla näkyville ja enkelikunnan apu ihmiskunnalle. It might be so that it has been predicted that we need their help. On ehkä ollut niin, että on jo nähty, että me tarvitsemme heidän apua. So it is good that we will learn it. On tärkeää, että opimme siitä. But this angel kingdom, Deva kingdom is relating us to particular animals, mutta enkelikunta vie meidät määrättyjen eläinten pariin. It is the bird kingdom. Se on tuo lintukunta. He says that the bird kingdom is specifically allied to the Deva evolution. Lintukuntamme liittyy nimenomaan Deva-evoluutioon. It is the bridging kingdom between the purely Deva evolution and two other manifestations of life. Se on yhdistävä valtakunta puhtaasti Deva-evoluution ja kahden muun luomakunnan välillä. Certain groups of Devas who desire to pass into the human kingdom, having developed certain faculties, can do so via the bird kingdom. Määrätyt devat, jotka suunnittelevat tulevansa ihmiskuntaan, ne tekevät sen lintukunnan kautta. And certain devas who wish to get communication with human beings can do that via the bird kingdom. Ja myöskin määrätyt devat, jotka haluavat kommunikoida ihmiskunnan kanssa, tekevät sen lintukunnan kautta. This truth is hinted at in the Christian Bible and Christian religious representations by angels or devas being frequently represented as having wings. Ja tähän totuuteen vihjataan siinä, että Raamatussa ja kristillisissä uskonnollisissa lähteissä enkelikuntaa jatkuvasti kerrotaan, että heillä on siivet. So that's why it is said also that the devas are coming
or using the fish, but the devas are really related to the bird kingdom, and that's why it is said that this type of meat is a little bit different than the red meat. Ja devakunnalla on läheinen yhteys myös kaloihin ja myöskin tietysti lintukuntaan, että sen tähden sanotaan, että tämä valkoinen liha on vähän toisenlainen liha laadultaan kuin punainen liha. So we are going to talk about the certain things related to bird kingdom in this program. Me puhumme nyt muutamista linnuista tai lintukuntaan kuuluvista elämänmuodoista tässä mietiskelyssämme. It's also said many devas pass out of the group of passive lives in the effort to become manipulating lives via the bird kingdom. Monet devat siirtyvät niin sanottuun passiiviseen elämään ryhminä pyrkiessään muuttamaan elämää lintukunnan kautta. And before becoming fairies, elves, gnomes or other sprites, pass a certain number of cycles in the bird realm. Ja ennen kuin heistä tulee keijuja, tonttuja, meninkäisiä tai muita luonnon henkiä, he kulkevat tietyn määrän syklejä lintumaailmassa. So that's why when we look upon how we treat birds, we have to think about our relationship with the fifth kingdom of nature, the kingdom of souls. Myöskin millä lailla kohtelemme lintuja, me voimme katsoa meidän suhdettamme viidenteen luomakuntaan, sielujen luomakuntaan. So now we will look just few things, and I'm warning, these are not nice images at all. Ja nyt varoitan vähän, me katsomme muutamia asioita ja nämä ei ole millään lailla ihania kuvia. When we are going to work with this way, calling help to animal, we will face these horrifying factors and saddening factors. Kun me alamme työskentelemään tällä tavoin eläinkunnan puolesta, niin me varmasti joudumme joka kerta katsomaan näitä epämiellyttäviä asioita. So it is one sense important that we hold our emotions. Se on myöskin tärkeää, että me pidämme meidän tunteitamme tasossa, so that these higher energies can work through us, niin että korkeammat energiat voivat työstää kauttamme. And we have to develop this detachment to this very, very sad situation that we have on our planet. Ja meidän täytyy kehittää tämmöistä koskematonta suhtautumista tähän meidän hyvin vaikeaan tai surulliseen tilaan täällä. Otherwise it can be so devastating. So the most important thing for us is to now stand up into action, and our work, the work of the disciples is to invoke. Ja yksi asia, millä lailla oppilainen tulee tehdä, on kutsua. We have to invoke now the help and the influence of the divine powers. Meidän täytyy kutsua jumalallisten voimien läsnäoloa. So we talk first about chicken. How we human beings nowadays, because we use everything in bigger and bigger volume. Me ihmiskunnassa koko ajan pidämme yhä suurempaa ja suurempaa volyymia. When we were living in old ways, we had smaller farms and we
we had like from direct nutrition from the ground and from the forest. We didn't kill the balance in the nature. Aikoinaan kun me elimme ikään kuin suusta suuhun, me emme tuhonneet tuota tasapainoa. But these mass productions are that which is killing the quality of life, and it is also killing our relationship to the nature. Nämä massatuotantoasiat tappavat suhteemme elämään ja sitten tappavat tuon elämänlaadun. These poor chicken are packed so close that they lose their temper and they pick the others, so that you cannot find in those places any chicken that they would have normally feathers anymore. Näissä paikoissa näillä kanoilla ei ole enää tuota höyhenpeitettä, koska ne ovat niin henkisesti epätasapainossa, että ne nokkivat toinen toisiaan melkeinpä hengiltä. And we can imagine ourselves how we would be thinking, feeling if we would be packed. We are packed in many places. But then that every living being needs some kind of territory. Jokainen elävä olento tarvitsee jonkunlaisen territorian, elämän ympäristön. These huge places, they are like, it is industrialized, manufactured, and there's something death when we look these. Näissä on jotakin, mikä liittyy niin kuolemaan. If we think that these are still living beings, and when the life of the living being is in the small cage, we know that this is not the plan of God. It's not the divine plan. Kun elävällä olennolla on vain tuommoinen pieni paikka, niin se ei ole Jumalan suunnitelma. There are some of these places that the chicken can at least walk, but as you see that where they are thousands and thousands, it's a little bit better, but it is absolutely not the way to live. Se on vähän parempi, mutta ei tietystikään tuo ole, millä lailla voidaan olla. The same is about turkeys. Sama koskee kalkkunoita. This mass production is also then taking us away from that how we are treating the animals even there. I must tell you about this. I have been witnessing many times, and I really underline that many times, my dear friends, that when ordering food, some of us do not even touch the food, just pick up something and leave the food behind. And this is something what we have to, that we can change in us. That at least if we order that kind of food, that at least we would respect the food, that those lives who gave their lives for us, that we would at least then use that and not just throw it to garbage. Meidän tulisi ainakin syödä sitten se, mitä tilaamme, sillä monet rakkaat ystäväni olen nähnyt monasti ja todella alleviivaan monasti, että ruoka, mikä tilataan, niin napsitaan jotakin siitä ja sitten se heitetään pois. We know that in restaurants they throw the food away. It is not anymore directed to animals
or helping anybody. Me tiedämme, että ravintoloissa ruoka heitetään pois. Sitä ei enää jatketa ja anneta niille, jotka tarvitsevat, eikä anneta eläimille. We have been gone so far what is the correct way. Me olemme menneet niin kauas siitä, mikä on oikea linja. There are some good developments also, some of those more thinking farmers who are letting these birds being outside, at least outside. I think that would be a minimum. Of course, when you are somewhere there that it is too cold, but to have the access to be outside. On tämmöisiä kehityksiä, jossa yritetään edes auttaa ja näitä lintuja pidetään edes ulkona. Tämä mielestäni on pienintä, mitä voimme tehdä. Then the other part is here in the southern Europe and in Asian countries is the hunting of the little birds. And that has become an industry as well. Ja tästä on tullut kanssa tämmöinen teollinen toiminta. We have been developing all kinds of ways that we can again kill massively. Olemme kehittäneet kaikenlaisia asioita, millä voimme tappaa massiivisesti. Here are just few those little birds which are catching, which are caught in all kinds of very cruel ways, and especially in southern Europe and in Asia. 25 million birds are losing their life shamefully in Europe only. 25 miljoonaa lintua kuolee, pientä lintua, pelkästään täällä Euroopassa joka vuosi. And this is unbelievable that this little bird, ortolan, is what was the full name of it? 1 second. It belongs to ortolans anyway. Is about 150 pounds to 130 pounds a piece. So it is so huge amount of money that's why these little birds are illegally killed. Nämä peltosirkut, yes, it is ortolan punting. Nämä peltosirkut, Etelä-Euroopassa maksetaan 150-130 puntaa yhdestä linnusta. Ja sen tähden salametsästys kukoistaa. And the way these little birds are caught is that there is this glue, one of them, it is the glue which is put on the thread, and that is also in Asia. Niitä metsästetään tällaisen liiman avulla. And then these little birds, they die in those, of course. And then other very awful ways. But look at this habit. This is that when these birds are eaten, and this is the habit in France, and I'm sorry if we have any French friends here that I'm taking this up, but this kind of things has to be, we have to bring more consciousness that we can change these crazy habits. So people will cover their heads with a napkin when they eat those little birds.
they covered their heads to hide the shame of the feast from God's eye. That is the motive of having covered heads. Jumalan silmiltä peitetään päät lautasliinojen alle, kun syödään näitä pikkulintuja Ranskassa. But there are huge amount and growing amount of people who have become aware of these illegal and wrong ways, and they are doing their best every year to save these little birds. Ja joka puolella on nousemassa enemmän ja enemmän tietoisuutta, että näitä pieniä lintuja pyritään auttamaan. Well, when humanity still eats meat, there should be just healthy ways of doing things and controlled ways of doing. And our everything in our food industry has to be taking now into consideration what we emphasize. If we have totally devastating habits, it has to be now that is controlling our ways of doing, that we stop the wrong ways. Jos meillä on joitakin tuhoavia tapoja, niin meidän vaan täytyy se tapa lopettaa. And that is, we know that the only way to change this is the advanced humanity, more conscious and aware humanity, which will stand up together in mass intent and demands these ways to be stopped. Me tiedämme, että massojen voima on se, joka saa nämä asiat muuntumaan. So let us now start our meditation. Me aloitamme nyt mietiskelymme, and this is our target of today, that we call help to that situation, how we are actually treating the birds. Me pyydämme nyt apua siihen, että millä lailla me kohtelemme lintuja, and how we are using them in food production, ja kuinka me käytämme sitä ruokatuotannosta. So let us now align together. Virittäytykäämme nyt yhteen. And let us see that we are standing in the sacred circle. D.K. says in Externalization of the Hierarchy, it is the task of the hierarchy to find and reach the enlightened men and women in all the churches, all the political parties, all the organizations, social, economic and educational, so that their united purpose will be clear. D.K. sanoo, että on hierarkian tehtävä löytää valaistuneita miehiä ja naisia kirkoissa, poliittisella areenalla, järjestöissä, taloudellisissa, sosiaalisissa ja noissa koulutuksellisissa, että yhteinen sävel ja päämäärä voidaan löytää. This hierarchy will do through the medium of their active working disciples in the world. Ja sen hierarkia tulee tekemään aktiivisten ja toimivien oppilaittensa kautta maailmassa. Thus they will pave the way for the true freedom of mankind, and we can say also for animal kingdom. Tämän he tulevat tekemään
niin, että oikea ihmiskunnan vapaus voidaan saavuttaa. Ja tällä hetkellä voimme sanoa myöskin, että eläinkunnalle vapaus. Let us unite with our triangle members. Virittäytykäämme nyt kolmion jäsenimme and all our co-workers of light ja kaikkiin kanssatyöntekijöihimme, valon kanssatyöntekijöihimme. And let us be aware of that global network. Ja olkaamme tietoisia planetaarisesta yhteistyöstä. Let us say together. Sanokaamme nyt yhdessä, ja tämä tulee vain englanniksi. And I have been changing this, the end fellow men into fellow beings. In the center of the will of God I stand, nor shall deflect my will from His. I implement that will by love. I turn towards the field of service. I, the triangle divine, work out that will within the square and serve my fellow beings. Let us unite with the will of God. Virittäytykäämme Jumalan tahtoon. Let us question all our activities. Kyselkäämme, kyseenalaistakaamme kaikkia toimiamme. Let us reflect against the will of God, how we are producing food in bird kingdom. Kohdistakaamme kysymyksemme ja verratkaamme sitä Jumalan tahtoon, kun katsomme millä lailla ruokaa tuotetaan lintumaailmasta. And we align with this great channel of descending awareness via the triangles. Me katsomme tuon suuren tietoisuuden laskeutumista kolmiotyön kautta. So we try to reach the highest center. Me pyrimme mielikuvassamme saavuttamaan korkeimman keskuksen. Having the vertical line very strong. And now thinking about the kingdom of souls and heaven on earth. Pohdimme Jumalan valtakuntaa, sielujen valtakuntaa ja taivasta maan päällä. The Christ is preparing his coming. Kristus valmistelee tuloaan. Try to reach this vibration
Pyri saavuttamaan tuo värähtely. Let us dedicate ourselves in His name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And welcome His presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Let us form a triangle in our minds with the soul of the group and with the Master and the Christ. Muodostamme mielikuvassamme kolmion sielujemme, Mestarin ja Kristuksen välillä. Let us align also withdrawing the energy from solar plexus to the heart. Kohotamme nyt solar plexuksen energian kohti sydäntä. And we work very strongly from our hearts. Ja toimimme voimallisesti sydämemme kautta. Let us align with the great Deva of the bird kingdom, the guardian angel or solar angel of the bird kingdom. Virittäydy nyt suureen lintukunnan aurinkoenkeliin. This directing transmitter, tuo suuri ohjaava välittäjä, and creating the triangle with this great Deva. Ja virittäydymme kolmion tuon suuren Devan kanssa. Let us now, via this linking triangle, call help. Kutsukaamme nyt apua tuon linkin kautta, jonka olemme muodostaneet. We are going to work also in silence. Me tulemme myöskin
työskentelemään hiljaisuudessa. And let us remember that whatever shall be asked in his name, with faith in the response, we'll see it accomplished. Muistakaamme, että jos virittäydymme hänen nimessään pyydettyyn asiaan ja uskomme siihen, se tulee tapahtumaan. In the name of the Lord Maitreya, we are calling help for the bird kingdom. Me kutsumme Kristuksen nimessä apua lintukunnalle. How humanity is producing and using them in food productions. Kuinka ihmiskunta käyttää niitä ruokatuotannossa. We are calling all help we can to uplift the awareness in humanity. Me pyydämme tietoisuuden kohottamista ihmiskunnassa. We are calling those wielding angels who can cut the ignorance. Me kutsumme niitä enkeleitä, jotka voivat lopettaa tietämättömyyden. To bring forth the forces of enlightenment ja tuoda valaistumisen energiaa ihmiskuntaan. We do that now, especially directing our thought power now into these following countries. Me käännämme nyt katseemme erityisesti näihin seuraaviin maihin. This is mainly in Europe, where huge amount of these little birds are killed. Nämä Euroopan maat erityisesti, jossa näitä pikkulintuja tapetaan. Let us turn our invocation and our spiritual demand that the awareness has to be awakened to this devastating fact. Me vaadimme, että tietoisuus avautuu näissä seuraavissa maissa. France, Ranska, Italy, Italia, Greece, Libya, Libya, Egypt, Egypti,
Albania, Croatia, Croatia, Lebanon, Lebanon, Syria, Syria, Cyprus, Kypros, Let us imagine that we mark every single country with a cross of light, that this will be a focal point, descending awareness, killing the ignorance, merkitse maagisesti valoristille jokainen tuo maa ja olkoon se magneettinen piste, jonka kautta tietoisuuden energia laskeutuu ja tietämättömyys katoaa. And now we will work with the rest of the world 5 minutes, and you can work and make your own invocation. 5 minutes.
In our creative imagination, let us see that this subject that we have been working with, that the ignorance is ceasing, awareness is growing, and the planet, the humanity, is transformed into the balanced ways. Mielikuvassamme näkäämme, että tietämättömyys häviää, tietoisuus nousee ja planeettamme, ihmiskuntamme kulkee kohti tasapainoisempaa toimintamallia. Respecting all life, kunnioittaen kaikkea elämää. Following the will of God, kulkien Jumalan tahdon mukaisesti. Let us imagine also that the light of enlightenment is shining upon humanity. Visualisoikaamme vielä, että valaistumisen valo, aurinko loistaa ihmiskunnan yllä. All these inner helpers, the angels, now working with us. And even though I'm sure that everyone was realizing how huge amount of work is before us, but do not descend in despair. We have to magnetize, illumine those little points of work in the ethers, which is calling more and more workers of light to function. Vaikka varmasti on epätoivoista huomata, kuinka paljon työtä on, mutta meidän pieni työmme muodostaa pieniä magneettisia kenttiä sisäiselle tasolle eetteriin ja kutsuu toisia tekemään lisää työtä. So we believe in the inner work and invocation. So let us say together, sanokaamme yhdessä. Let the forces of light bring illumination to mankind. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Let the spirit of peace be spread abroad. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Let power attend the efforts of the great ones. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. So let it be and help us do our part. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme.
And may all the blessings from our hearts pour towards our bird sisters and brothers. Vuodattukoon kaikki siunauksemme meidän lintusisarillemme ja veljillemme. May they fly happily and in freedom. Lentäköön he onnellisesti ja vapaudessa. Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. We are having these meditations twice a month, which are now concerned about the animal kingdom. Ja näitä eläinkunnan mietiskelyä meillä tulee olemaan 2 kertaa kuukaudessa. Many blessings to your animal friends as well. Paljon siunauksia teidän eläinystävillenne myös. And may the wisdom prevail in humanity. Ja säilyköön viisaus ihmiskunnassa. Today is a great inauguration day in United States. Tänä iltana on suuri virkaanastujaisjuhla. So we are not going to have in the evening the Ask Meditation, which was supposed to start at 6 p.m. GMT. Meillä ei ole kolmiotyöskentelymietiskelyä nyt tänään, joka meinasi tai tuli alkaa kello 20 Suomen aikaa, but we have a USA vigil starting at 10 p.m. GMT. Mutta sitten USA-vigilia alkaa kello 24 Suomen aikaa. Have a beautiful and blessed day and keep your joy high and your love strong. We have so much to work to be done, so it is great to do that master's work in good spirit. Ja pitäkäämme mielemme kirkkaana ja riemu korkealle, sillä on ilo tehdä mestareiden työtä ja työtä on todella paljon. Now namaste from Finland. Ja namaste täältä etelästä.